niin. Nyt mä tän. On sitä kuudes vai viides osa, kun mä tein kahvinkeittimellä ruokaa. Tää on todella mielenkiintoista. No niin, aloitellaas. Tietään kananmunia kahvinkeittimellä. Katsotaan sitten mimmottelta nämä näyttää. Kyllä ei, ainakin tuntuu. No niin, tervetuloa takaisin tuo kamerasta loppui akku. Jätä. Maistuu. Ja jos saisin näytettyä teille tuon siinä on keltoinen näyttää kypsältä ja mut ei kai. Hyvä. Tässä on hieman valkoista. Sitten tuo keltoinen. Mä en oo mennään tänne sen yhteen mitään. Paitsi
4 leipää. Hyvä. Ja ruokahan ei kuulu heittää haaskuun. Se on turhaa nostamista. Mutta mä teen näitä videoita on aiemmin nostan siksi, että jos ei ole mitään muuta ruokailuvälinettä, kuten esim. Kahvinkeli, ja katsokaa, se on alkanut pitää katsoa oikeassa valossa. Siinä menee reunus, joka niin. Ja tää. Voi. No. Hyvä. Mä hommatko Ville? Joo, no. Kananmunahan on terveellistä, mutta kyllä mä sanon, että ei, no, ei toi valkoinen, ei sinä oikein tekentää. Jos keittää kananmunat kahvinkeittimellä, niin niiden pitää olla ainakin 3 tuntia. Tai ainakin 2,5 tuntia. Että kyllä se